Suomessa on olemassa semmoinen erikoisuus kuin virkamiesruotsi. Käytännössä se tarkoittaa sitä, että kaikki, jotka opiskelevat korkeakoulututkinnon, joutuvat käymään pakollisia ruotsin opintoja, joilla varmistetaan, että he pystyvät julkisessa tehtävässä toimimaan, palvelemaan asiakkaita myöskin ruotsin kielellä. No todellisuudessa, aina kun jotakin palvelua ollaan muokkaamassa tai siirtämässä pois ruotsinkieliseltä alueelta, siitä nousee hirveä äläkkä, että nyt sitten jatkossa ruotsinkieliset eivät saisi palvelua enää ruotsiksi. Esimerkiksi kun Sipilän hallituksen aikana Vaasan keskussairaalan kokoaikainen päivystys oltiin siirtämässä Seinäjoelle, niin siitä nousi hirveä poru, että sitten ruotsinkieliset eivät saa enää palvelua ruotsiksi, jos he joutuvat asioimaan siellä Seinäjoella. No kuitenkin kaikki sairaanhoitajat, kaikki lääkärit, jotka on siellä Seinäjoessa töissä, ovat joutuneet käymään tämän virkamiesruotsin ja opiskelemaan sen ruotsin kielen, mutta se ei sitten kuitenkaan todellisuudessa riitä näille ihmisille, jotka haluaisivat palvelua ruotsiksi. Tämä tilanne on erikoinen, kaikkien täytyy opiskella ruotsia, mutta sitten kuitenkaan ei hyväksytä, että se täyttäisi niitä kriteerejä, mitkä sitä palvelua annettaessa tulisi ruotsiksi osata. Näin tätä ei tietenkään kannata jatkaa, että on pakko osata ruotsia, mutta sitten myöskin tarvitaan natiiviruotsin kielen puhujia palvelua tarjoamaan. Kaikista helpois yksinkertaisesti lopettaa virkamiesruotsin lopettaminen, jos ei se kerta varmista sitä, että palvelua voidaan antaa ruotsin kielellä, tai se ei kelpaa niille, joille ruotsin kieli on äidinkieli, niin sitten virkamiesruotsin opettaminen ja pakollisuus on sama lopettaa. Se olisi kaikista helpoin ja suoraviivaisin tapa, jolla tähän tilanteeseen saataisiin edes vähän järkeä.